rakentamisesta, rauhasta. And please, our friends from Ukraine, you can come down on the stairs everywhere around the choir. You have heard wonderful songs, how beautifully they remind of important moments, friendship, love, building, peace. Hyvät kuulijat, tänään on Ukrainan kansallispäivä. Today is the National Day of Ukraine. And you can come down the stairs, please, if you want to, so everyone has a place to around the choir. Juhlapäivän kunniaksi kuorojen kierroksen suurhuuro esittää ja omistaa hetken kansalle. Liian moni heistä ei voi tänään olla kotimaassaan juhlistamassa päivää, vaan on joutunut lähtemään pois saadakseen turvaa. In honor of this day of celebration, the kuorojen kierros, round of choirs, choir performs and wants to owe this moment to the people of Ukraine. Too many of you cannot be in your home country today to celebrate this day. Tänään heistä moni on meidän kanssamme täällä. Kiitoksia ukrainalaisten yhdistys, Suomen Mothers of Peace, Kirkko Helsingissä, Helsingin kaupunki ja Helsingin yliopisto. Many of you are here with us today. Thank you, all the people of the Ukrainians in Finland. Tällä kappaleella, tällä meille tärkeällä kappaleella haluamme osoittaa tukemme Ukrainan itsenäisyydelle, vapaudelle ja rauhalle. With this song that is important to us, we want to show our support for Ukraine's independence, freedom and peace. Hyvät ystävät, seuraavaksi Finlandia. Säveltänyt Jean Sibelius, sanat V.A. Koskenniemi. Nämä sanat heijastelevat sävellyksen alkuperäistä kansallista henkeä sortovallan vastaisessa taistelussa. Dear friends, next, Finlandia, composed by Jean Sibelius, words by V.A. Koskenniemi, whose lyrics reflect the composition's original national spirit in the fight against oppression. Rauha, peace. Parukka Rihmäki. And please, no applause, just give silence a chance.